Moi kaikille. Mä oon Emil Bulut ja mä luen tämän vetoomuksen. Arvoisa Didier Bugalter, Euroopan turvallisuus- ja yhteistyöjärjestön puheenjohtaja. Arvoisat Euroopan turvallisuus- ja yhteistyöjärjestö Etyjin 40-vuotisjuhlakokouksen osallistuvat edustajat. Viime vuosina Lähi-itään on syntynyt lisää ja entistä vaarallisempia jihadistijärjestöjä, jotka uhkaa maailman rauhaa ja ihmisarvoa. Terroristit on toimineet mielivaltaisesti ennennäkymättömällä tavalla, pakottaneet vääräuskoisia pitämiään kristittyä kurdeja, jedisejä ja muita seksiorjiksi ja polttaneet ihmisiä elävältä. ISISin toimesta on menehtynyt tuhansia siviilejä, on tuhottu ihmiskunnan muinaishistorian perinteitä ja miljoonat ihmiset ovat paineet ulkomaille. Islamistisen kalifaatin perustanut ISIS jihadistijärjestö on teloittanut ensimmäisen vuoteensa aikana 3027 ihmistä pelkästään Syyriassa. Lähi-idän kärjistyneen kriisin johdosta pakolaisten määrä on jo nyt ylittänyt 50 miljoonan rajan ensimmäistä kertaa sitten toisen maailmansodan. Nyt kun ISIS-jihadijärjestö on kärsinyt viime aikoina merkittäviä tappioita Länsi-Kurdistanissa ja YPG-joukot ovat lähestyneet ISISin pääkaupunkia Raqqaa, Turkki on tukenut entistä näkyvämmin terroristijärjestöä siten, että Turkin presidentti on julkisesti uhannut hyökätä Länsi-Kurdistaniin. Turkin presidentin uhka on julistettu juuri silloin, kun kesäkuun 25. päivä ISIS-terroristijärjestö hyökkäsi Kobaneen. Kobanea sen lähistöllä sijaitsevassa kylissä menehtyi satoja siviilejä. Länsi-Kurdistanin viranomaisten mukaan osa hyökkäystä oli saapunut Turkista. Ihmisyyttä, tasa-arvoa ja demokratiaa edustavan Länsi-Kurdistanin Rojavan naiset ja miehet sotivat jihadisteja vastaan kunnioitettavalla tavalla ja ovat sitä kautta edustaneet koko maailmaa. Me Finlandian talon edessä kokoontuneet mielenosoittajat vetoamme etujärjestöön, jotta se tukisi Länsi-Kurdistania terrorismin vastaisessa sodassa, painostaisi Turkkia lopettamaan terroristien tukemisen ja erottaisi Turkin etujärjestöstä. Kunnioittavasti Finlandia talon edessä kokoontuneet mielenosoittajat. Kiitos.